Miksi tarjota tavallista, kun voi tarjota jotain erikoista? Kaiken maailman lahjat ja hauskat juhla-asusteet saat lahjapuoti Tirinasta sekä Seinäjoen pilailupuodista. Olemme tuore, erilainen ja hauska kahden puodin yhdistelmä Seinäjoella. Myymälässämme on pilviin pimein erilaisia pilailutarvikkeita. Lisäksi löydät monipuoliset naamiaisasut, peruukit, naamarit, hatut ja päähineet. Useita asujamme voi myös vuokrata. Emme jätä ketään kylmäksi, tarjontaa on juhlarekvisiittaa myöten. Lisäksi saat meiltä ohjelmaa varten jonglööri- ja maskeeraustarvikkeet sekä taikatemput. Lahjapuolemme on alusta asti pyrkinyt tarjoamaan asiakkailleen erilaisia ja erikoisia lahjavinkkejä. Meiltä löydät hyödylliset ja vähemmän hyödylliset lahjat, jopa pikkutuhmat varsinkin miehille ja pojille, naisia ja tyttöjä unohtamatta. Myös nettikauppamme palvelee vuorokauden ympäri yli 3200 tuotteen voimin. Toimitusaikamme ovat nopeita, normaalisti 1-3 arkipäivää tai poikkeustapauksissa viikon. Tervetuloa!